Mulla aloitan video. Nyt on kello 7 aamulla. Näin. Ei ole enää pimeää. Nyt on ihan valkoinen taivas. Laitan tuon oven kiinni. Näkyy jotain. Siellä joku mummo kävelee. Jos näette. Tuo joku outo. Joku pyöräilee. Nyt on kello 8. Tää menee sit YouTubeen. Et kattokaa tää video. Ja tykätkää tästä ja tykätkää mun kanavasta. En osaa sanoa paljon tää kestää. Kyllä varmaan paljon kestää.